Nauhaurasaha ja jigi urien sahamista varten. Saha on Tokmanista ostettu halpissaha, kraftin saha, johon on tähän terän ja selän väliin laitettu höylälauta. Se on vaahteraa. Se on kiinnitetty täältä päästä ylhäältä ja vielä tuolta keulasta ruuvein. Tuolla on messinkihenkselit molemmin puolin. Rautasahan terä on vanha terä, joka on sopivan levyinen nauhoja varten, sopivan kulunut tai sitten voi kuluttaa tai hioa jollakin vaikka rälläkällä. Ja sitten tuo levy tuossa muodostaa tuon terän kanssa sopivan sahaussyvyyden. Ja sitä jos haluaa säätää, niin voi tietysti tänne voisi laittaa semmoisen loveen, jossa olisi siipiruu, että sitä voisi säätää samoin tänne. Ja ehkä tännekin voisi laittaa jonkun säädön, niin voisi säätää tuota sahausuran syvyyttä niin käytännössä rajattomasti. Ja saha tulee siis tuohon loveen. Ja tämä itse jigi aukeaa. Siinä on salapa tuossa päällä. Yksinkertainen salapa tuosta vaan nostetaan ja etupaneeli aukeaa saranoin. Sitten täällä laatikossa jigissä on tämmöinen irrallinen osa, johon tuo otelauta sitten loppujen lopulta kiinnitetään sahamista varten. Ja täällä on tuommoinen alumiiniliuska, johon olen kopioinut sähkökitarasta 650 mm mensuurin. Mulla on valmiina tässä nauhojen paikka. Ja noita lovia vastapäätä on tuolla takaseinän pohjalla tuommoinen palanen mini-rautasahan terää, joka menee sitten noihin loviin. Sitten kun tämä tulukki pannaan tänne laatikkoon, niin se menee tuonne loveen ja ei pääse siinä liikkumaan pituussuunnassa. Sitten vaan pannaan kansi kiinni lukkoon ja jiki on valmis sahamista varten. Tämä on ehkä pikkasen väliä, siihen voisi laittaa paperin tuohon jikin molemmin puolin, niin siinä ei olisi tuota sivuttaisliikettä. Mutta tämä välilevy tässä, niin se varmistaa sen, että sahaus tulee jokseenkin kohti suoraan. Itse sahassa kannattaa tarkistaa, että kun tuo terän, sahan terän kiristää tuolla siipimutterilla, niin se pyrkii kääntämään tuota rautasahan terää sivulle päin, niin se täytyy katsoa, että se on kohti suorassa, ettei tule sitten vinot urat.